Wow. Noni. What's left of them? Why do you think I'm turning to you guys? This way. Sun porukkas taas räjäyttelee paikkoja täällä. Miten ne saavuttaa sillä? Kato, oh, koirat juoksee. Been planning on leaving the city, but they need a scapegoat. They've been trying to rile us up. Looks like they did. We're trying to defend ourselves. Puolustautua, kun te tulette karanteenialueelle ja räjäytätte paikkoja. Sekö on puolustautumista? Okei, okay, selvä. Veitsi. Puukko on vain hiljaiseen tappamiseen tarkoitettu ase, jolla voi tappaa vihollisen nopeammin ja hiljaisemmin kuin kuristamalla. Hiivi vihollisen taakse, tartu tähän painamalla kolmio ja käytä sitten puukkoa painamalla kolmio uudelleen. Puukot kestävät käyttöä vain rajatusti. Ne rikkoutuvat kuluttua loppuun. Voit parantaa niiden kestävyyttä etsimällä koulutusoppaita. Noi koulutusoppaat on niitä, mitä me todellakin halutaan löytää. Ja mun pitäisi muistaa kyllä, missä ne kaikki on. Niinku sitten kun me satutaan niinku sinne lähistölle, niin meidän pitäisi löytää ne. Periaatteessa vaan tutkii joka paikan. Hei, ne on aika hankala missata oikeastaan. Hold up. Soldiers. That's the way out. The door under the bridge. I ain't a big fan of these odds. We can sneak by them, even though I know that's not your style. We'll see how it goes. Let's get moving. Saattaa päätyä aika veriseksi. Katsotaan mitä käy. Okei, mä voin rakentaa. Joo, tehdään just puukko vielä. Noin, hyvä. Niinku että me voidaan hiipiä niiden ohi, mutta mulle just annettiin puukko. Tuonne ovelle pitäisi päästä. Pitää kiertää tuolta päältä. Tässä pitää ladata tää. Noin. Okei. Okay. Okei, okay, jäbiä. Hello. You got me. Okay. Okei. Hyi, pistolin panoksia, hyvä. Rauhoitu. Okei, katsotaan nyt tuolon porukkaa. Tarviiko tosta? Ei. Pitäisikö meidän oikeasti yrittää hiipiä? Onko se mahdollisuus? Kyllä se on mahdollista, mutta kuinka helppoa se... Minne sä meet? Okei. Okay. Sä katot sinne. You kill me. They'll never let you leave. What the fuck? Mitä sä ammuit? Kuka siellä ampuu? Miksi? Okei, okay. Tässä tämmönen temppu. Mees takas kattoo, se ruumi sätkii vielä. Noin. Oi vittu, niitä on kolme. Hän oli jotain ihmisiä. Terve. Oi hitto, se oli lähellä. Ei, te mette tonne, te mette tonne, te mette tonne. Te ette tuu tänne. Hyvä. Yes, yes. Mahtava. Ensimmäinen kerta kun on onnistunut hiipimään otten ohi. Yes.
No pitäkää nyt mahdollisimman paljon meteliä vielä. This way. It's not far now. Mä muuten inhoan tota, kun niinku leffoissa ja peleissä. On jotain, minne me mennään? Kohta näet. Niinku, what the fuck, sano minne me ollaan menossa. The place is right up ahead. Attention. Curfew is now in full effect. Anyone caught outside without proper authorization will be arrested and prosecuted. The hell are we smuggling? I'll show you. Joelilla on muuten vieläkin se kello ranteessa, minkä Sara antoi sille. Let her go. You're recruiting kind of young, aren't you? She's not one of mine. Oh, shit. What happened? Don't worry, this is fixable. I got his help. But I can't come with you. Well, then I'm staying. Ellie, we won't get another shot at this. Hey, we're smuggling her? There's a crew of Fireflies that'll meet you at the Capitol building. That's not exactly close. You're capable. You hand her off, come back, the weapons are yours. Double what Robert sold me. Speaking of which, where are they? Back in our camp. We're not smuggling shit until I see them. You'll follow me. You can verify the weapons. I can get patched up. But she's not crossing to that part of town. I want Joel to watch over her. Whoa, I don't think that's the best idea. How do you know them? I was close with his brother Tommy. Said if I was ever in a jam, I could rely on him. Was that before or after he left your little militia group? He left you too. He was a good man. Tommy on vielä bisneksissä. Take her to the north tunnel and wait for me there. Jesus Christ. It's just cargo, Joel. Marlene. No more talking. You'll be fine. Now go with him. Don't take long. And you, stay close. Let's go. Meistä tuli lasten vahti. Voi pojat. Damn. I see dead people. Noni, terve. Mä olen Mikko ja sun nimi on Elli. Ah, sillä on veitsi. Haha. Okei. Okay. Let's go. All the shooting, but what happened? Fireflies. Same thing's gonna happen to us if we don't get off the street. You're the pro. I'm just following you. Uh-oh. Soldaten. Mitä siellä tapahtuu? Ai, porukka pakenee kadulta äkkiä sisältä. Down here. Okei, periaatteessa tästä niinku tää meidän peli nyt varsinaisesti lähtee käyntiin, elikkä... Joelin täytyy auttaa Ellie pääsemään sille tulikärpästen beissiin. Tai sille tulikärpästen luokse siis, niinku äsken sanottiin. Ja sitten me saadaan noit Hessin aseet ja kaikki on siinä. Se on hyvin yksinkertainen temppu. Ei kestä edes kauaa. Okei, katsotaas. Up there. That'll get us to the north tunnel. How are we supposed to reach that? Just give me a minute. Odota hetki, kun minä mietin ja teen töitä. Ole hiljaa. Kun mistään mitään tii. Näin.
Get over here! No? Hyvä kiipeämä. Sometimes. You ever smuggle a kid before? No, that's a first. So what's the deal with you and Marlene anyways? I don't know. She's my friend, I guess. Your friend, huh? You're friends with the leader of the Fireflies. What are you, like, 12? She knew my mom, and she's been looking after me. And I'm 14, not that that has anything to do with anything. So where are your parents? Where are anyone's parents? They've been gone a long, long time. So instead of just staying in school, you decide to run off and join the Fireflies, is that it? Look, I'm not supposed to tell you why you're smuggling me, if that's what you're getting at. You don't know the best thing about my job. I don't gotta know why. To be honest with you, I give two shits what you're up to. Well, great. Good. Tässä remasterissa on myöskin mukana se Left Behind DLC, joka selittää vähän tota Ellien taustaa lisää. Ellie kertoo meille totta kai myöhemmin vähän. Me opitaan lisää Elliestä, mutta se DLC kertoo vielä enemmän. Sehän pääst pelaamaan niin kuin Ellien menneisyyteen. Noniin. Otetaan nokoset. What are you doing? Killing time. Well, what am I supposed to do? Pidä turpas kiinni ja istu alas. Your watch is broken. Tuo parta, mä haluun samanlaisen. You mumble in your sleep. I hate bad dreams. Yeah, me too. You know, I've never been this close to the outside. Look how dark it is. Can't be any worse out there. Can it? Kyllä siellä on. Fireflies won't with you. Hey. Sorry it took so long. Soldiers fucking everywhere. How's Marlene? She'll make it. I saw the merchandise. It's a lot. Wanna do this? Yeah. Let's go. Jep, tästä tämä meidän reissu sitten alkaa, mutta se alkaa sitten ensi sessiossa. Hei, kertokaa mitä mieltä olitte. Onko äänenlaatu ollut fine, koska mä en ole ihan sata varma vielä siitä, että onko tämä mikki just nyt hyvässä paikkaa, onko mun asetukset fine. Ja niin, mitä mieltä olette? Ootteko, niin kuin, ootatteko innolla? Ootteko, onko siellä porukkaa, ketkä ei tästä pelistä tiedä vielä mitään? Ja te, ketkä ette tiedä ja ette aio pelata sitä itseen, niin ilman muuta, hei, niin kuin pysykää kanavalla, koska tästä tämä tulee olemaan hieno reissu. Ja myöskin hieno reissu itselle, koska tämä pelaan sillä vaikeammalla vaikeustasolla nyt, niin millä mä en ole koskaan pelannut vielä. Niin tässä voi tulla vähän yllätyksiä ja hauskoja tilanteita itsellekin, ja viimeinkin pääsen pelaamaan Last of Usia. Mä oon puhunut sitä kauan aikaa, porukkana halunnut sitä kauan aikaa, mä oon toivonut sitä kauan aikaa, mutta nyt viimeinkin se alkaa. Pääsen tekemään kans niinku konsoli walkthroughin taas pitkästä aikaa. Kuitenkin, tää sessio oli nyt tässä, ja se toinen yllätyspeli on tulossa ihan mä varmaan aloitan sen seuraavana päivänä, eli mä olen uppimaisesti sekasin Last of Usia ja sitä. Kiitos kun katsoitte, ja morjes!